Linkko, valkoinen pitkä limusiini Linkkoon, joo. Täällä juodaan champagnea, mansikka tämmöistä, eikä mansikka kuoharia ja... Joo. Joo. Ismo soittaa Brasiliasta. Ismo? Ismo, Ismo, eräs toinen Ismo. Eli me ollaan tässä Kaisaniemessä DDR-baarin edustalla. Me mennään tuonne sisään kohta ottamaan vähän kuohuviiniä tyttöjen kanssa ja juhlistamaan tätä Johannan uutta titteliä vuoden 2008 kohutuimpana kaunottarena. The most talked glamour person of the year. And her sister who loves her more than anything! Yeah! Lähdetäänkö sisään ottaa vähän skumppaa, tytöt? Tää on tosi hyvä, otetaan toinen vielä. Mä rakastan kirjoittaa. Mites Johanna, sulla on unohtunut bikinit päälle? Että ootko sä nyt jossain Miamissa mieleltäsi vai mikä juttu tää on? Mulla tuli vähän kiire tässä. Mä oon vähän myöhästele tyyppi, se on mun huono puoli. Niin mulla tuli kiire pukeutumisessa, mä ehtin laittaa kaikki vaatteet päälle toppia ja kotiin. Harri, pidä sitä valoa, mä otan täältä. Se on hienompi, kun siitä tulee spotlight. Se on tosi halikkuus näin. Sama tiara päässä kuin Paris Hiltonilla. Eli tämä tiara, mikä mulla on päässä, niin tämä on sama kuin Paris Hiltonilla on ollut monissa muotinäytöksissä. Tämä on muotisuunnittelija Tarina Tarantinon tiara ja sitten tämä tyylihame on muotisuunnittelija Betsy Johnsonin luomus. Me hankitaan Jenkeistä suurin osa meidän vaatteista ja koruista ja olen ihan hirveä shoppailuaddikti. Otetaanko malja? Kippis. Mitkä on Johanna fiilikset nytte? No aivan mahtavat. Siis tää on just tätä oikein Dolce-elämää. Valkoinen limusiini ja champagne virtaa ja elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Onnittelu pusu Johannalle!